Ei tästä mitään. Vihreää teetä. Tässä on kaikki. Viimeinen lasillinen vihreää teetä. Uutta iltaa. Mitä sitä nyt on vuorossa? Vuorossa. Mitä? Mitä tänään on vuorossa? Missä vuorossa? Sitä istuu kotona ja siinä se ihminen sitten on oman elämänsä kanssa. Ei tule mitään mieleen. Siinäpä se. Kaikki on hyvin, kun ei tule mitään mieleen. Tee juotu. Tiesi se loppu. Loppui. Oho. Ei ole mitään tekemistä. Teskit teskattu ja pyykit pesty. Siinä sitten istutaan. Ihminen itsekseen. Vetoketju kiinni. Nolla ja edellä. Sitä se elämä sitten on.
Kiitos.